Videoita seuranneet saattavat ehkä olla huomanneet, että minulla on monesti kädet vähäsen mustina. Pääsyyllinen asiaan on tämä tässä. Näihin vanhoihin japanilaisiin valurautakantisiin esikammiodieselmoottoreihin on markkinoilla valtavasti ihan täysin kelvottomia kannentiivisteitä. Alkuperäinen kannentiiviste on tehty näin, että siinä on ylimpänä tämmöinen peltikerros sylinterin kantta vasten. Sen jälkeen siinä on tämmöinen tosi ohut peltikerros, joka tulee ainoastaan tähän palorenkaan ja esikammion ympärille. Ja sen alla on tämmöinen koko kannentiivisteen laajuinen peltikerros, jossa on tässä esikammion kohdalla tämmöinen reikä, jossa ei ole peltiä ollenkaan. Se on tuommoinen massalla täytetty reikä. Ja kun oikein himmattuina ne esikammiot on jonkun verran siitä kannentiivistepinnasta ulkonevat, niin siinä kannentiivisteessä on oltava tämmöinen rakenne, että se esikammio uppoo siihen kannentiivisteeseen. Ja se on myöskin se, mikä sen kannentiivisteen, kun siis esikammion sitten pitää siinä paikoillaan, koska se ei ole mitenkään kovinkaan tiukka sovite. Mutta sitten on näitä tämmöisiä väärin suunniteltuja tarvikekannentiivisteitä. Nämä eivät ole yhtään mitään muuta kuin vaan ihan täysin identtisiä peltejä. Tämmöinen pakka. Monta kerrosta vaan päällekkäin tämmöisiä täysin identtisiä peltejä. Ei minkäänlaista tilaa sille esikammiolle upota. Tämä tässä on Victor Reintzin valmistama tiiviste. Siinä on suositushinta, mitä se on jotain 100 euron huonommalla puolella. Ja sitä markkinoidaan semmoisena alkuperäistä parempana, kestävämpänä tiivisteenä. Tämän saman suunnitteluvirheen kyllä jakkaa suurin osa tarvikepahveista. En ole vielä löytänyt semmoista tarvikepahvia, joka olisi kunnollinen. Ja Nissanin alkuperäistä ei oikein Euroopasta saa. Se ei älyttömän kallis kyllä olisi, mutta kun tulee tullit ja kaikki siihen, kun jostain kauempaa tilaa, niin se on vähän hankalaa. Nämä väärin suunnitellut tarvikepahvit pitävät aina jonkun aikaa. Siis toki ne puhaltavat osan niistä sylinterin paineista siitä koneen sivusta ulos jo heti uutena, mutta vesitillaan ne eivät sitä heti puhalla, koska nämä vesikanavien ympärillä olevat kupariprikaat kuitenkin sen verran tiivistävät. Mutta loputtomastihan ne eivät tietenkään sitä jatkuvaa pakokaasun ohipuhallusta kestä. Minä en vaan kyllä oikein ihan ymmärrä, että miten voi olla, että Euroopassa tämmöiset ihan maineikkaat laatumerkit, jotka on tosi pitkään tehneet laatua. Miten ne on yhtäkkiä alkaneet kaikki tekemään tämmöistä paskaa? Siis siellä on ilmeisesti joku tosi kovapalkkainen koneinsinööri tämän pahvin piirtänyt ja laittanut sitten kannentiivisteitä valmistavan koneen näitä pahveja tekemään. Eihän nämä mitenkään voi toimia. Ja kyllä ihan varmasti, jos vaikkapa minulle annetaan tämmöinen kannentiiviste ja joku piirto-ohjelma ja sanotaan, että suunnittele tämmöinen samanlainen pahvi, niin kyllä minä sen osaisin tehdä. Ei se niin vaikeeta ole. Mutta jostain syystä tämmöiset asiat tuntuvat nykyään usein olevan ihmisille vaikeita. Ja
kaiken lisäksi täältä näkyy, että täällä kerroksien välissä on nokke, eli siinä on jo tuossa esikammioiden kohdalla hiushalkeematkin tuossa palorenkkas. Että ihan täyttä paskaahan nämä on. Sen lisäksi näissä on vielä semmoinenkin valmistusvirhe, että kun tämä alin lohkoa vasten oleva kerros on täältä reunoilta taitettu yli tämän ylimmän kerroksen päälle, niin se jää siihen kannen tiivisteeseen paksuimmaksi kohaksi, eli se jää kantamaan siitä, mikä huonontaa tiivistystä entisestään. Ja mitään takkuutahan näille ei tietenkään saa, sen kun on asentanut paikoilleen, niin sen jälkeen hän siitä ei enää omiaan saa takaisin. Jos menee sitä takaisin kauppaan näyttämään, niin nehän sanovat, että ihan itse asensit sen väärin, että olisit käyttänyt ammattilaisella. Ja kun mitenkään hän siitä uudesta kannen tiivisteestä ei voi tietää, että minkälainen se on sisältä. Jos sen aukaisee tällä lailla, niin sen jälkeen hän se on käyttökelvoton. Eli ei voi muuta kuin vaan luottaa siihen valmistajan sanaan siitä, että se on kunnollinen. Mitä se ei kuitenkaan monestikaan ole.